Huvilainen on Oulun asuntomessujen kohde numero 1 ja tää on meidän, Annikan ja Aleksin ensimmäinen oma koti. Huvilaisen kalustesuunnittelu lähti liikkeelle keittiöstä. Noblessa Oulun kauppias Anne Träskilä auttoi meitä toteuttamaan keittiön ja kodin muihin tiloihin harmonisen tyylikkään sisustuksen. Halusimme avoimeen tilaan vahvan ja dramaattisen ilmeen, joten valitsimme keittiöksi Noblessan Divine-kaapiston grafiitin mustassa sävyssä. Ultramattapintainen kaapisto on tosi tyylikäs ja siinä on sormenjälkiä hylkivä pinnoite, mikä helpottaa puhdistusta. Keittiö tulee meillä monipuoliseen käyttöön ja täällä valmistetaan niin viikonlopun juhlavammat ateriat kuin arjen terveelliset välipalatkin. Iso saareke on kätevä ruoanlaittoon ja tarjoiluun ja täällä saarekkeen päädyn istumapaikoilla voi nauttia hidasta aamiaista, kun laitteet saa helposti viereisestä aamiaiskaapista. Vaikka keittiö on musta, kodin muihin tiloihin valitsimme Noblessan vaalean hiekansävyiset Divine-kaapistot. Eteisen lisäksi Huvilaisen WC-tiloissa, kodinhoitohuoneessa, makuuhuoneessa, työhuoneessa ja vaatehuoneessa on kaikissa Noblessan hiekansävyiset kaapit. Yhtenäinen tyyli ja värimaailma tekee sisustuksesta rauhoittavan, mutta samalla helposti muunneltavan oman maun ja trendien muuttuessa. Meille on tärkeää, että kotimme on rakennusmateriaalista lähtien mahdollisimman ekologinen. Siksi on hienoa, että Noblessan koko mallistolla on matalapäästöisyydestä kertova M1 sisäilmaluokitus. Huvilainen on meidän pitkän haaveilun tulos. Täällä me voidaan rentoutua, rakentaa tulevaisuutta ja elää meidän näköistä arkea. Kiitos Noblessalle kaunista ja kestävistä kalusteista. Niistä on meille iloa vuosiksi eteenpäin.